No niin, oikein hyvää iltaa täältä Forson pelimaailmasta Meksikosta. Täällä on just sen myrskoliitalla ja nyt on niinku tyyntynyt. Eli tyyntää myrsky edelleen, kun sanonta kuuluu, vaan miten se menee. Ja joo, nyt se ollaan väärällä puolella ohjaamossa. Me eksyttiin laittamaan ratti tälle puolelle. Tosissaan tänään tunnattaan. Mä ette otsikosta tiedätte jo, mutta niissä on Silvia on tänään tunaksa. Nyt tällä kyllä auto ihan vakio. Väri on laitettu vaan niinku vakiosta poikkeava. Mutta muuten auto on tosi niinku siistin näköinen. Itse tykkään tästä, vaikka onkin vanhan mallinen. Joo. Tässä näette, Nissan Silvia. Ei nyt tälleen vielä herätä välttämättä mitään silleen erityisimpiä sykkeitä, mutta keula näyttää retille minusta. Nuo valot ja tuo etupaneeli. Tämä tunnetta tosissaan tänne vuosimalli, että se oli 92, niin vanhempi kuin minä itse. Eli tämä on niinku 30 vuotta vanha auto. Nissan Silvia Club K. S. Joo. Lähetään tämä auto tuunaamaan. Tosi hyvälle kuulostaa salaamaan, mutta ei salaamoita iskehän kunnolla. Täällä vissi nyt myrskykaus täällä pelissä menossa. Taas iski salaama. Oi vittu, kun paukkaa! Näkä nyt päälle tulko, ja taas iski salaama. Miten se on ruikki tonne vuorelle? Aika kovasti piiskautaa vuorta kyllä. Mitähän se vuorelta nyt tulee ukkoselle? Joo, mennä tänne talolle. Eli perinteinen tuunaus tähän väliin. Welcome home, lukaari. Lukaari Tranquil, vai mikä se oli? Eikö vaan sitten tuunaukseen? Sano nää, mitä tästä saadaan aikaiseksi sitten. Enkinen swappi. Mä tämän välttämättä aloittaa vaihtaa konetta ollenkaan. Että näin. En vaan halua, niin en halua. Ja sitten... Nyt tähän Silvihän se on tosi paljon just näitä etusummuita tuunauksia. Löytyy spoilerista lähtien kaikki takaa siivet tähän. Haluan nyt pitää niinku tämän. Keskimmäisen. Ja kuitenkin ton Silvia juttu säilyy hyvälle, no valot säilyy nättinä tässä autossa. Sit takaa. Hommeli, onpa muuten iso. Tähän nyt jää kuitenkin tämä... Tämmönen pikkunen lintulauta jää tuohon. Nyt tavallaan nyt tähänkin... Tähänkään perälle tämmönen pitkä tavallaan kyllä. No joo, laitetaan tuo viimeinen. Sitten nämä... Tähänkin käymmekin tämä viimeinen. Joo. Konepelti. En lähtis muuttamaan. Ei kannata. Joo. Nyt auton tuo ulkonäkö on muutettu. Me laitetaan nyt tuohon autoon tuo driftirengas. Ihan huvin vuoksi. En tiedä kun järkeä, mutta laitetaan nyt se siihen. Kilpakytkin, vaihelloota laitetaan reissi. Drivelinei laitetaan reissi. Ja driftti laitetaan drifti, noin. Mä oon taas unohtanut vanteet vaihtaa autoa. Ehkä mä muutkin unohtu laittaa. Joo. Piti muutenkin näitäkin piti laittaa ulospäin. Noin. No vaatit nyt ehkä kovin hyvälle minusta näytä. Ainakaan tuon värisenä. Onko nämä käsitte yhtään parempia? Tähän nyt niinku... Tähän maalaukseen kuuluu valkoiset vaatit. Mä nyt en muuta värejä voi muuttaa. Mutta toko maalaus hajoo tässä. Joo. No vähän ehkä niinku huono, kun mä jätän valkoisesta harmaaksi mä. No, kai nuokaan.
Niin momon niinku taisi olla. Joo, sitten mennään laittamaan jarrut ja madallusatetta ihan niinku alas. Näin. Tämä näyttää tosi paljon paremmalle, kun tämä on ihan alas laitettu tuo. Mä unohtu kuitenkin laittaa, täältä unohtu myös laittaa nuo. Voin laittaa isommat vanteet sitten, en tiedä miksi ne nyt jäi. Koska näyttää tyhmälle, kun ne oli noin pienet nuo vanteet, no niin näyttää paremmalle. En vieläkään silleen täydellinen oo, mutta en mä taikkaan mitään täydellistä autoa tästä. Nyt on vaan tänään tämmönen tuningissa, niin sille ei voi mitään. Mitäkin tää auto voisi laittaa turvakaaret kiinni? Ihan huvin vuoksi. Vaikka sen ei silleen kauniille näytä, että tarvii mihinkään. Nyt tämä auto on C-luokka, että nyt tähän pitää itkeä aika paljon täältä tuninkia täältä. Eihän tuo C-luokka kyllä kato mitään, kun se on A-luokkaa tuo auto. Mä katson väärästä paikasta. Silti nyt tähän autoon tarvittaa niinku tehoja. Mä haluan tämän auto S1-seksi. Noin. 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 Mitä ottaa turppoa vähän ronkkimaan? Onko se pakko laittaa tuohon? Tavallaan nyt on pakko iskeä tuohon single. Tai sporttiturppo nyt. No ei se haittaa, ihan samaa. Meidän auto on valmis. Eli 539 hevosvoimaa. Otettiin parisataa kilometriä painoakin pois. Nyt on niinku hyvä auto. Pitäis olla näppärä peli, katsotaan nyt. Tämä ei oo siis mikä kisa-auto, varmaan tiedätte jo. Ne pitäisi tänne hupi-auto ajella huviksi. Vähän nyt tuo takkaa näyttää kyllä tyhmälle. En tykkää tuosta takaa jutusta ollenkaan. Sitäkin niinku on liian tuommoinen suora, liian niinku pitkä. Mä lähdetään nyt testaamaan. Mä katson tuo kuvakulmalta kauempaa. Joo, on se vähän. Onko vähän kuin joku niinku aura perässä. Mä lähdetään nyt kahtomaan. Eli koeajo. Hyvin ainakin on potkua autossa. Joo, hyvin tullut. Ai vittu, kun nyt on liikaa vauhtia. Älä mene mehtänä. Vähän lähtee roskia, se ei haittaa ketään. Noi. Alkaa valostua, niin laitetaan tämä kuvakulma nyt tähän. Mä pelkään, että mä auton värin ei niinku oo vielä paljastanut, kun tää on niinku niin hämärä, että nytkin tuo väri näyttää outolle. Skill point, hetkinen. Mä en näytäkään laittanut, laittapa nämä tätä päälle. Kuvassa nyt tavallaan näette se. Ja se ei tässä niin joku tavallaan kaunis tuo väri edes oo. Tää on se ihan välttämä. Ei sen tarvi ollakaan niinku mikään aina kaunein maalaus. Mitä me tuossa tehtäis tällä autolla sitten muuta? On nyt lakas peli kunnolla, oho. Tämä autokin tosi hyvin kiihtyy. Käänny, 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 elä spinna, elä spinnaa. Spinnassa se perhana sitten. Nyt täällä näette Meksikon auringon nousun kohta. Ollaan tavallaan pelin kauneimmassa hetkessä ainakin minun mielestä. Tai sitten auringon lasku on toinen. Ihan näppärä peli. En ole tuohon niinku auton ulkonäköön niinku kovin tyytyväinen, mutta... Silti tämä Nissani on. Japani auto silti. Ei sitä nyt niinku mitenkään voi titteliä pois ottaa. Miten nyt ei ketään niinku pelaajia täällä? Onko peli niin kuollut?
käy niinku uusimmalle päfälle, että kaikki hylkää koppeliin, kun ihan pukinen paska. Onneksi en sitä oikeesti ostanut sitä Battlefieldia uusinta. Ei mulla ole sitä aikaa pelatakaan, mutta onneksi en ostanut sitä. Se on ihan floppi ollut. Varmaan edelleenkin nelosta pelataan niinku yhtä paljon kuin ennen kenen sitä pelijulkaisuja. Ajattelin, että nelonen kuolee, kun se julkaistaan, mutta ei, tuskin on näin käynyt. Tämä on taas täällä samassa paikassa, mitä mä lähdin. Näinkö mä oikeesti ympyrää? Hei, sä oot joku tähti. Näinkö speed, se on joku haaste, jaa. Jos et pysähdyttää, niin... Jos sä nyt tätä arvoisena auton ulkonäölle, niin... 3.5/5 on aika hyvää. Ei nyt tämä rumaa oo, mutta ei tämä nyt ole kovin hienokkaan oo. Nyt tosta meikä asussa vois kotoon takaa niinku lipa ottaa pois luukun päältä ja tuo takaa spoileri vois niinku tai takaa tuo niinku puskuri vois niinku lyhentää. Jos on niinku paljon nätimpi tämä auto. Olisiko mennä nyt kilpailuun muuta ko... Mä oon ollut kilpailua pitkään aikaa. Tässä on kisa, mitä en oo vielä voittanutkaan. Jos niinku tuo ajas nytte. Right. Mutta tällä autolla mä en sitä tule kuitenkaan voittamaan. Mutta sitten auton vaihtoa. Right. Mennään nyt silti siihen. You have arrived at your destination. Niin nyt tähän pitää saada se pokaalikuva, että mä oon niinku tavallaan sitten läpäästy. Voitto on saatava. Jaa, mitä se nyt suosittelee meille tämän peliin? Bugatti Chiron, se on liian nopea tuon minun kyllä taidoille. Täällä on tämä karhunkin, mikä tunnettiin. Tänään tuo Volvo, karhuskin laitettiin. Pitäisikö nyt ottaa... No, onko nyt vaikea niinku taas oikeesti päättää? Otetaan tuo Teigani turppu, tuo on sähköauto. Mennään nyt niinku sähköautolla. Nyt niinku tavallaan kannetaan kortemme kekoon vaihtaa sähköauton, ei saastuta pelissä. Mutta vielä kohta palataan siihen Silviaan. Mä otan tämän yhden kisavatsen välissä, niin saa jotain muuta sisältöä. Jos vielä avataan sitten pari spinniäkin, jos mä muistan kohta. Ne on taas tullut niitä velkomeh tai mitä vippispinnejä tullut mulle. Viikoittaisia niitä mitä onkaan. Mutta nyt tämä auto on vissi ihan täysin sähköauto. En nyt ihan väärin muista. Täällä on vähän outo aijakin, jossa ei kuule mitään moottoriääniä juuri. Se on tosi outoa. No niin, voitko nyt ladata? Mä en ite tykkä, jos mä ajan autolle, mä tykkään, että mä kuulen sen moottoriäänen. No kyllä nyt kestää. Se antoi niinku tankkaisuutta tuossa moottorin kohdalla, niin... Sähköä. No nyt se niinku kehtas ladata pari minuutin jälkeen. Pläyä, asul, sirkuitti. Start race. No niin, nyt on pakko voittaa. Mikään muu kelpaa kuin voittaa. Tää hittoo, tämähän kiihtyy. Saatossa oli vissi. Nyt saamme vain kaksi vaihetta, joo. Niin kuulet, että ei kuulu mitään autoääniä nyt tästä mun aina. Hän kois pikajunaa. Tämä on sitä tulevaisuutta tämä sähköautoilu. On tämä sairaan niinku tehokas tämä auto. Ei sitä niinku mihinkään pääse. Eihän niinku kiva ajetta. Tuo kyllä kiva kuulee ottaa moottoriääniä. On ihan kuin äsken kuin mutella peliä. Tosi tyhmälle tuntuu. Kuuluu niinku tuolla vaan nyt on sora ääni. Kenen muut oikeesti jäi. Eikä mä tasoin niin helpolla valita, että ne muut jää tonne persiiseen asti.
Oi vittu, nyt meni jarrut lukkoon. Ei oo apsit päällä, meni ihan lukko, ei lukko, niinku. Lukko, joo. Niin piti sanoa, että meni ihan lukkoon. Himas tonne oikein tonne seinään. Noniin. Tosi eka kierros kolmesta. Teipä se niinku mitään tunaroja tässä. Mutta yleisö aina vaan kuulee niinku tärisee mulla ohjaajan kädessä. Ei tällä niinku mitään muuta kuulu. Varmaan siellä, ketkä ajaa autolla oikeestikin, niin ne pelissä haluaa, että niinku moottori äänet kuuluu. Eikö se ookin paljon kivempaa sillä? Kuulee moottorin kierrokset ja miten se käyttäytyy. Ui, taas meni lukkoon. Liikaa jarrutin. Se kuuluu asiaan. Mulla on tämä auto oikeesti tosi tehokas silti. Asiasta kukkaruu. Kun tämä kiihtyy kuin raketti ja... Muuten kiva ajaa kyllä. Tätä ei voi tuntea, kun tämä auto meni tyyliin tuunattu melkein tappiin valmiiksi. En tiedä, mihin oikeesti muut jää. Eikä nyt niin huonoja kyllä ole. Tasokin minusta on ihan normaali. Ja viimeksi on jäänyt sinne joku kolmanneksi vaikea, toiseksi vaikea. Kiva, että tämä auto on vaan niin hyvä näihin kisoihin. Ja lukkoon taas meni jarrut, kun oli liikaa vauhtia ja liian myöhään jarrutti. Tosi hyvin tullut. Vai onko sit hyvä kisa-auto? Ei voi valittaa. Vaikka sähköstä, niin valitaanko ei kuulu moottoriääniä. Ja se on myös kiva, että se on kaksi vaihettavaa. Ei tarvii niinku vaihteta, kun on niinku rämpytellä. Ja tullaan maali, jes, voitto. Se oli siinä, ilmanen voitto, jes. Pelko menee seinään, ei ihan. Ihan niinku hipastyyli. Sieltä maali, jes. Nyt avataan sitten kaksi pinniä tähän, vaan paljon tonkkani ja avataan ne pois. Voitettiin... No 4 sekuntia, se on nyt paljon ollut. Sekunti per kierros tyyliin saatiin vähän yli. Siinä on winneri. Kannattiin ajaa tuokin alta pois, saatiin ilmanen spinni siitä. Ferrari Italia, kiitoksia. Eli saatiin level upi. Tästä oli joku muuten vaan palkinto. Huhhuh. Mutta nyt on niinku se mainittava, on kiva ajaa Forsaa taas. Toivon mukaan tämä niinku into säilyttää niinku pari videoa, yhden videon tekee viikossa. Ei niinku liikaa ressaa tästä pelistä, vaan antaa niinku mennä vaan ajella ja tekee mitä huvittaa. Ei nyt liikaa sitä mieti sitä pelillä pääsyä. Että mitä tuunaa seuraavaksi. Okei, nyt avataan ne kaksi pinniä. Elikkäs My Horizon Message Center. Täällä on sitten... Näin. Kaksi spinniä. Näistä voisi saada miljoonia. 100 000. 125. Okei, hyvä. Ja mikä on viimeisen... Ferrari Enzo, voi vittu tuo on kallis, anteeksi hiroille, mutta nyt tuli tosi hyvä auto. Joo. Aika kovaa. Etten sanois. Sitten vaihdetaan Silviä tähän alevelle. Ihan niinku tähän loppuun. Viime jaksoa mä arvostelun autoa ollenko, jos joku sitä miettii, kun se olisi meidän läppätuunaus, se Kindermuna. Nyt tälle on arvosteltu jo tuon ulkona 3,5. Taas saati joku spinni vai? 3 Ferraria saati, okei. Okay. Stonks. Oho. Nyt tätä auto on niin muuten aika vaikea arvioida silleen. Kiihtyy hyvin kyllä. Tämä on tosi liukasta.
Tämä on yksi semmoinen niinku 3,5 tähän auto 5 kokonaisarvosana tälle autolle, omalle tuunlapselle huomaa. Jos joku sen on vaikka niissä fani, niin ei suutu siitä, että mä annan autolle huonommat tähet, mitä se itse antais. Niissä on ihan muuten 5-5 merkkejä, ei mitään pahaa sanottavaa ole. Mutta että mä niin aina arvostelen mun omaa tuunnaa. Jos mä itse kusen, niin sitä rokotetaan pisteissä silloin. Onpa kyllä aika liukasta täällä oikeesti. Mikäs kolari täällä? Ajetaan tohon samaan syssyyn, eikö? Oho. Hyvin piirtää tohon asfalttiin. Nyt täällä kun muukin pelaa, jes. Tehän just laitetaan kiinni. Tämä homma. Jatketaan sitten myöhemmin. Täällä on hyppyri. Eikö väärällä puolella toi? Ui. Ei hei. Voitu vettää täysiä hyppyristä, mutta ei sitten vedetä. Vetää tässä vielä niinku muutama tuisut tässä. Elä tulee paku kylkeen. Aika paljon puskee perää. Tunnen ihan saatan sitä puskee perää. Nyt se spinnattiin sitten. Perä on liian painava tai iso. Tällä nyt niinku säädölle mitä saatossa on. Kolmas vaihe on liian pieni. Ainakin että se märällä nyt kun kiertää enemmän. Elää tulee sieltä. Tulihan se. Voi! Miksi on potilana tulee mun pilaamaan mun niinku hauskanpidoa? Ei riitä, ei tällä autolla niinku... Ei onnistu, on niin liukasta, että sehän on stokkiauto. Tosi niinku... Ihan kaas jäällä. Trätti keli tälle pelissä, kun niinku heijastaa tota... Aurinko heijastaa tohon tiehen. Tuolla on hyvää kulmaa, onks tuli tuossa, mutta joo. Odottanut kamera päälle. Mä saan tuossa asettua sitten thumbnail, eli pikkukuvan kaikille katsojille. Joo. Palaattaan. Oli hyvä niinku... Nitsa niille yläpeukku, vaikka ei ollutkaan niinku mikään eeppisin, mutta... Silvia on hyvä merkki tai malli ja niissä on hyvä auto. Kiitoksia ja hei hei!